Hello everyone. Ei, toi ei ole hyvä. Moi kaikki. Mun käsi ei taaskaan näy. Moi. Tänään taas täällä askartelun parissa. Mä tuunasin mun kuulokkeet tälleen kivasti. Ja nyt sitten mä malasin tuon. Näin. Eli tämän malasin kynsilakalla. Näin. Sori, mun vähän kestää, kun pitää zoomata nyt silleen sopivan kokoisen. Eli tähän tarvitaan hamahelmiä. Tai siis, mulla ei siis oikeesti näin vähän hamahelmiä käytössä. Vaan mä oon tehnyt pitkän työn. Nimittäin kerännyt hamahelmiä tuolta. Hyvin pitkän työn ja raskaan. Ja kynsisakset. Kun näillä saisi hyvät kynnet. Mun kynnet on kasvanut. Jee! Jee! Ja tietenkin kuulokkeet. Mitä muuten mä tunnettiin. Elikkäs. Kamalaa. Mä teen näillä väreillä. Yksi. Eli nää kuulokejutut, nää nauhat. Nää nauhat. Ja sitten näillä pinkeillä tän kohdalla. Mut aloitetaan tässä toisesta. Niin. Eikä mä aloitan näillä pinkeillä. Nyt. No te ette nyt näe näitä, mutta... No tässä vähän näkyy. Tällaisilla kuitenkin. No näette sitten joskus. Ja näihin mä teen vaan näillä kynsisaksilla, viivallaan. Te ette nyt näe sitäkään. Viilan teen ja sitten mä laitan sen tälleen hienosti. Näin. Jee. Ja mä nyt teen tämän koko jutun. Toivottavasti nämä hamahelmet ei lopu kesken, koska se olisi ärsyttävää. Oikein. Tää on aika tylsää, mut jos haluaa hienot hamahelmiset kuulokkeet, ole eksoottinen. Ei mitään vitsiä, ole eksoottinen. Ei mitään sellaista. Ja nää voi siis ihan millä väreillä tahtoo. Mä tein näistä vähän tällaiset vaaleammat, kuten näistä väreistä. Niin väreistä huomaa. Tällaiset. Ja sitten tästä tosi vaaleet. Koska nämä on tällaiset valkoiset, jos joku ei huomannut. Ja sitten näistä toisista mä teen vähän tummemmat, koska nämä on mustat, jos joku ei huomannut. Mut ei kaikki huomaa sitä. Ja sitten antakaa oikeasti niitä videoehdotuksia kommentteihin. Mun ideat on taas lopussa. Tämänkin mä sain yhdeltä luokkalaiselta. En mainitse nimeä, mutta kuitenkin yhdeltä luokkalaiselta sain idean. Hän oli tuunannut
kuulokkeensa ja mä puhun hän nimellä. Tämä kyseinen tyttö oli tunnannut kuulokkeensa juuri Hamahelmillä ja sain sitten idean siitä, että kiitos tuunaajat. Ja siis niin. Mä en nyt halua, mä annan tuntomerkkejä, että sitten kun hän tunnistaa itsensä, jos hän tunnistaa itsensä näistä tuntomerkeistä, en halua sanoa nimeä. Ja näin. Mä nyt juttelen tässä, kun mä en jaksa laittaa tauolle. Okei, kyllä mä jaksan, mun on pakko. Tätä on 5 minaa kulunut. Mutta on tosi tylsää. Ja kello on siis nyt 7:30. Nyt et 7:30. Valitettavasti näin myöhään teen tän. Tää tulee vielä myöhempään kyllä. Kuukauteen kotona. Niin. Oikein. Näin. Ja nää saa siis ihan hyvillä kynsillä. Mä en tiedä miten tämä kyseinen henkilö, joka teki nämä ensimmäisenä, keksi tämän jutun, niin laitto, koska hän sanoi, että ei voi laittaa sormilla, mutta minä nyt koko ajan laitan näitä, että jos on hyvät kynnet, niin voi kyllä laittaa. Mutta en halua syyttää, se on mielipideasia. Näin, niin hän siis kertoi koko luokalleni tästä ja sitten hänen paras kaveri heti seuraavana päivänä toi kouluun tällaiset kuulokkeet, jotka oli tuunattu, joten luokan prinsessat. Okei, ei ne ole mitään prinsessoja, ihan tavallisia tyttöjä. Opettajani sanoo niitä prinsessoiksi, joten prinsessat. Kiitos tästä ideasta. Ja haluan jakaa sen koko maailman suomalaisten kanssa. Mä sanon vielä englanniksi, voi kakka. Ups, anteeksi. Okei, en mä varmaan sano tätä englanniksi. Mut siis tulee 8 minuuttia kulunut, voi kakka. Niin. You need this hammer. I don't know what is this in English. This like. And you need the nail scissors and the earphones. And then you do what I'm here doing. Cut. Pikku hetki. No. You cut this and put your nail here. Oh, look what I'm doing. I'm saying it. Elikkäs jatketaan. Mä selitin tossa nyt nopeasti englanniksi. Ihan nopeasti. Mä en halua puhua englantia. Cut. Ja kun mä oon kattonut näitä mun videoita, näitä minun videoita, joita ei ole todellakaan paljon, niin mä kuulostan tosi tyhmälle. Mä en kuulosta yhtään itseltäni. Vai kuulostanko mä oikeesti joka videossa tollaselta? Ei. No, ei se haittaa. Mä kuulostan kyllä tosi tyhmälle. Mutta tärkeintä on video. Ai niin. Ja jos siinä on tällainen vähän liiskaantunut, te ette nyt näe. Oi.
kuitenkin. Tuossa on vähän liiskaantunut. Niin niitä voi silti leikata ja tehdä ihan samalla lailla. Se ei vaan liiku niinkään. Niin liikkuu, ellei se ole pahasti liiskaantunut. Mut mä nyt laitan tauolle ja sitten jatketaan. Mutta jos sinulla ei ole hammahelmiä, osta edullisesti Toys R Usista. Siellä ainakin myydään noita ja mä en tiedä muita paikkoja. Mä voisin tässä nyt googlatakin. Että hammahelmi myymälöitä. Joo. Hammahelmi. Mitä mä laitan tähän? Mä katsoin Toys R Usin sivuilta. Niin siinä on eri värisiä hammahelmiä. Tälleen. 5 kappaletta 6 € ja 1 kappale 1,50 €. Että Toys R Usista ihan löytyi. Ja tossa on kaikkia kivoja värejä ja näin. Kannattaa ottaa tää erivärinen, koska sit jos kun täällä on näitä yksivärisiä vaaleanpunaisia, ruskeita, sinisiä, valkoisia. Sitten täällä on tällaisia purkissa. Ja näin. Ja tuolla Toys R Usin sivuilla ainakin vaikutti. Se maksaa yksi sellainen pussukka maksaa 1,50 €. Ja sitten 5 kappaletta 6 €. Et tosi ei kauhean kallista kuitenkaan Toys R Usista. Ja mä en ole varma mistä tällaisia bokseja saa. Niin. Anteeksi tää mun sotkunen pöytä. Mä haluaisin siivota sen, mutta en mä tiedä, mä oon niin liian laiska. Ei! Saaks nää sit samalla tekniikalla kuitenkin pois? Jep, huhhuh. Mä aloin laittaa noit vaaleita tähän tummaan, niin tuli aika kiva pikku virhe. Joo. Näitä mun piti laittaa hypsyammio. Et kiitos muuten vielä. Ja kommenttiboksi on edelleen avoin ideoille, tuoreille jutuille. Koska mä en enää tiedä mitä askarteltavaa tai tuunattavaa. Tää on enemmän tällaisia tuunausvideoita. Koristelen muki. Tuunausvideo. Kirjanmerkki. Askarteluvideo. Ne on tällaisia askarteluja ja tuunauksia. Mun pitää vaihtaa. Ja näin. Mä annan mun korviksen pois. Ja kattokaa, mulla on tämän verran jäljellä.
tätä yhtä. Oikeastaan on tosi paljon, mutta tää jotenkin tuntuu niin oudolta, en mä tiedä. Mä en saa selittää. Ja sitten mä näytän vielä ne mun molemmat. Mitkä ne on ne kulket, kun ne on valmiita. Vinkin aika. Tää näyttää aika kireältä nyt. Tai silleen, tähän mahtuisi vielä ihan kevyesti yksi. Mutta mä en viitti laittaa, että nämä hammahelmet kuitenkin saa olla ihan silleen kivasti löysänä. Sitten liilan aika. Mulla on näitä liloja tummia ja vaaleita, kuten tuosta huomaa. Tämä väri tässä. Vaihen kuva. Tää on tää väri. Heti kun nyt mä voin näyttää paremmin. Mä värisin nää siis kynsilakalla. Joo, eli hyvin menee kynsilakalla. Tää on vähän sume. Niin toi. Se on hyvin harvinainen, sillä se on turkoosi. Koska nämä kaksi ei ole samaa väriä. Tää on turkoosi, tää toinen on tummasti vihreä. Ja sitten täällä on vaaleanvihreä. Ja tää on taas vähän tummempi kuin tää. Eli se on turkoosi. Wow! Osa 1 loppui tähän, koska kello on 8. Niin paljon, että näistä tuli. Mutta sitten osa 2 jatkuu. Mun pitää tehdä tää vielä loppuun. Nyt se on vähän sellainen. Mut sitten, kun nämä hamahelmet näyttää tässä silleen kivalle, kun tuossa on kahta eri väriä. Mut sitten tässä. Ei yhtään kivalle. Ne ei sovi niinku yhtään. Et mä koitan tehdä tuolla tummalla värillä. Mut eiks ne näytä tossa paljon kivemmalle niinku tässä? Ja sitten noin. Joo. Mut see you guys in the next video. Moikka!